Tervetuloa ensimmäiseen esittelyvideoon. Mä oon Jesse Viljanen, koeajoille.comin yksi testikuljettaja. Meidän ensimmäisenä autona on tällä kertaa Volvo V90 T8 AVD High Performance ja Long Range. Eli vaikka on tämmöinen sanahirviö, niin on hemmetin hieno auto. Keskitytään eka siihen auton nimeen, eli mitä se meille kertoo. AVD All Wheel Drive, eli neliveto. High Performance, eli korkeampi tehokkuus, eli tämä on nyt sitten se T8-versio tästä, missä on noin 4500 hevosvoimaa. Ja sitten on se Long Range, eli kun tämä on plug-in hybridi, niin siellä on ollut 2 versioa aikaisemmin siitä. Nykyään on ymmärtääkseni vain tämä yksi, jolloin kantama on sitten pikkusen pitempi, noin 80 kilsaa. Tutustutaan eka auton ulkopuolelta ja mennään sitten sen jälkeen sisälle istumaan. Alright, aloitetaan tosiaan ulkopuolelta. Katsotaan väriä. Se on Platinum Grey. Kuvassa saattaa näyttää melkein mustalta, mutta on tosiaan ehkä tumman harmaaksi. Itse näin miehenä voisin sitä sanoa. Latauspaikka autolle löytyy täältä edessä, eli tukee siis voi laittaa Type 2-kaapelin siihen kiinni. Ei tue sitä CSS nopeampaa latausta, koska on plug-in hybridi. Ja katsotaan tuossa vähän näin päästä, että millaisen lataaminen itsessään toimii. Sypätään vanteille puolelle. 20 tuuman vanteet löytyy tässä Classic-versiossa. Muistaakseni nämä vanteet, mikä tässä nyt nähdään, niin ei ole sitä täysin perusmalli, eli tämä on pienestä lisämaksusta tulee. Takaikkunoissa huomaa, on hieno tummennus, mikä on myös siis lisäosa aivan perusmallissa. Sitä ei ole, mutta se lisää mukavuutta tuolla takana matkustaa vähän niin kuin business-auto siitä näkökulmasta. Mennään tänne taakse. Availen nopea ovet meille. Eli auto on vähän likainen, kun on vähän semmoiset kelit, mutta katsotaan tänne taakse. Eli ovi aukeaa tuolta painikkeesta. Täältä kun painaa, niin se menee sitten automaattisesti kiinni. Tässä V90-mallissa on myös se, että jos sä potkaset jalalla tuolta alta, ja no sitten ekalla kerralla kun näyttää, niin ei toimi. Uudestaan kokeillaan, niin nyt huomaan se, että aukeaa myös näinkin, eli jos kaupoista tulee kädet täynnä tavaraa, niin saa auki siitä huolimatta. Tavaratilassa on erittäin tilava, kun on tietysti isoin Volvo kyseessä, V90. Takana näkyy pari kaapelia, jotka tässä autossa mulla on nyt mukana koeajossa, mutta kun auto nostaa, niin siinä on mukana itse asiassa vaan tämä Type 2 to Type 2 kaapeli, eli siihen sitten tarvii sen latausaseman. Mulla on itsellä nyt vaan lainassa tämä Type 2 to Suko, eli että mä voin ilman latauslaitettakin sitten kotona ladata. Muuten kooltaan tämä on niin jäätävää, että täällä voi vaikka anoppia kuljettaa, isoja koiria tai sitten vaikka rattaita, jos lapsiperheelle tätä miettii. Mennään sitten tänne etupuolelle. Ajovaloista ovat siis nimeltään Thor's Hammer, Marvelin faneille tuttu kaveri Norjasta. Älyttömän hienot valot, kun ne on päällä. Sen lisäksi pakko sanoa, että jos muistan oikein, näissä on myös ne pixel ledit, eli se vaihtaa vastaan tulevia autojen perusteella sitä, että kuinka paljon esimerkiksi pitkät valot näkyy. Asia, mitä auto käyttää silloin, kun käytetään adaptiivista vakionopeuden säädintä tai kaistavahtia sun muita, löytyy täältä edestä. Tuulilasista. Siellä on kamera ja se on semmoinen talvella tärkeä asia, että se on aina puhdistettu, koska muuten sitten kumpikaan näistä asioista ei toimi, jos siinä on lunta tai jäätä. Ehkä näistä voisi vielä näistä pyyhkiöistä tuoda semmoinen, mikä on älyttömän kätevä asia, on se, että näissä pyyhkiöissä itsessään tulee se pissapoika, eli ei ole täällä semmoista paikkaa, mistä sitä ammutaan, vaan se tulee noista pyyhkiöistä. Ei ehkä kuulosta kauhean isolta jutulta, mutta tekee huomattavasti paremmaksi sen, että tuulilasi tulee puhtaaksi. Nyt ollaankin tultu auton sisäpuolelle. Lähdetään liikkeelle ihan vaan siitä, että mistä auto lähtee käyntiin. Eli Start Engine painike löytyy täältä. Yksi pieni kääntö oikealle, niin auto lähtee käyntiin ja tulee virrat sitten ajotietokoneelle.
Suunnanvalitsija on tässä keskellä. On tämmöinen hieno käsin tehty kristalli Orrefors nimellä. Ja siitä saadaan sitten auto kulkemaan eteenpäin tai taakse. Hypätään hetkeksi ratin puolelle ennen kuin mennään tuonne kosketusnäyttöön. Eli ratissa vasemmalla puolella on tuon adaptiivisen vakionopeuden säätimen käyttö sekä pilot assistin aktivointi. Kun ollaan liikkeessä, keskeltä painamalla kerran menee vakionopeuden säädin päälle. Ja sitten tässä plussalla ja miinuksella voi nopeutta säätää. Yksi painallus on aina joku -5 tai +5 ja pohjaspainavalla voidaan mennä sitten 1 kilometrin nopeuden tarkkuudella. Normaalisti kun sä pistät sen vakionopeuden säätimen päälle, niin pilot assist ei mene päälle, jos ei se ole asetuksesta laitettu. Mutta jos se haluaa käyttää, niin painamalla yhden kerran oikealle, niin pilot assist menee myös päälle, jolloin sitten se auto tukee sua siinä ajassa, mikä on aika kätevässä. Tuut vaikka yövuorosta vähän väsyneenä kotiin, niin se vähän auttaa sua ja tekee vähän turvallisemmaksi sen ajamisen. Etäisyyttä autoon, koska tässä on tietty adaptiivinen vakionopeuden säädi, pystyy näistä 2 painikkeesta säätämään. Tyypilliseen tapaa löytyy musiikin tai multimedian säätäminen, biisiä vaihtamalla näistä, täältä sitten volyymia. Auto tukee äänikomentoja. En ole itse asiassa vielä testannut, mutta veikkaisin, että puhuu vaan englantia. Ja sitten tästä painikkeesta voi vaihtaa kuvaa, mikä näkyy tuolla ajotietokoneen. Siellä on tasan 2 vaihtoehtoa. Hypätään sen jälkeen kosketusnäytön puolelle. Oikealta alhaalta löytyy asetukset ja sitten on erilaiset valikot, joista pystyy auton ominaisuuksia muokkaamaan. Ajaminen on ehkä sen nyt mielenkiintoisin ja aloitetaan siitä, että autossa on 4 eri ajotilaa, jota voidaan käyttää. On Hybrid Power, Pure tai sitten Constant AVD, eli nelivedonkin saa koko ajan päälle jos haluaa, mutta jos et sitä käyttää, niin silloin bensankulutus ja sähkönkulutus kasvaa. Power-tilassa saadaan kaikki tehot autosta irti, että jos haluaa kiihdyttämistä kokeilla, niin suosittelen sitä. Muuten tuolla hybridillä pääsee aika pitkälle. Täällä on muita auton avustimia ja muita asioita, mitä sä pystyt täältä muokkaamaan, mutta ehkä mielenkiintoista täällä on se, että täältä ajodynamiikan puolelta voi laittaa sitä ryömintää päälle tai vaihtaa ohjausvasteen tehokkuutta tai sitten laittaa ilmajousitusta päälle tai pois. Muuten todella helppo käyttöinen, eli jos osaa käyttää puhelinta, osaa käyttää myös tätäkin. Ja on todella intuitiivinen ja nopea tai responsiivinen myös tämä ohjelmisto, mikä ei ole ihan itsestäänselvä asia, vaikka olisi arvokkaampikin auto kyseessä. Autosta voisi ehkä sanoa vielä sen verran, että molemmista penkeistä edestä löytyy hieronta, löytyy lämmitys, löytyy ilmastointi ja sitten kaikkien länsimaalaisten unelma, eli lämmitettävä ratti. Ja ne löytyy täältä näytöstä tämä säätäminen, että voi laittaa sitten päälle. Viimeisenä, mikä on tietty pitkille matkoille erittäin tärkeä asia, on tietty multimedia ja musiikin laatu. Tässä mallissa on toi Bowers & Wilkinsin audiojärjestelmä, joka on siis Volvon tarjoamissa autoissa ehdottomasti parhain. Copyright-syistä en voi mitään musiikkia teille soittaa, mutta voitte kuvitella, että musiikin laatu on niin hyvä, että jopa Tauskin musiikki kuulostaa hyvältä. Nyt saatan pikkusen liioitella, mutta siitä huolimatta suosittelen ehdottomasti menee kokeilemaan. Otan viimeinen asia ennen kuin mennään takapenkille. Hypätään hetkeksi aikaa tänne pelkäjän paikan penkin viereen. Siellä näkyy tämmöiset mustat painikkeet kuin M1 ja 2. Ja tosiaan siellä on 2 erilaista istuma-asentoa, jotka voi siis tallentaa. Eli jos on vaikka pariskunta, vähän eri kokoista rakennetta, niin molemmille voidaan tallentaa omat istuma-asennot. Nyt ollaan päädytty tänne auton taakse takapenkeille matkustamaan kuin porvari konsana, mutta puhutaan lyhyesti vielä tästä täältä takaa. Eli aloitan siitä, että
Ikkunoista löytyy tämmöiset hienot verkot suojaksi auringolta, jotka saa tänne ylös kiinnitettyä. Jos sattuisi paistaa aurinko, niin ei tule suoraan matkustajan silmille. Minä olen noin 175 senttiä, 175 senttiä pitkä ja niin kuin huomaa, niin täällä on aika paljon kasvuvaraa. Jos olisi kuitenkin semmoinen 10-15 pitempi tai 15 senttiä pitempi kuin minä, niin voi olla, että alkaisi pää ehkä sitten osumaan tonne jo. Muuten ehkä voisi viimeisenä hienona yksityiskohtana tuoda sen, että autosta löytyy tosiaan panoraamakatto, jonka asetukset löytyy tuosta, asennon vaihtaminen liittyy tuosta edestä, eli saa tämän kiinnikin, jos sattuisi olemaan semmoinen päivä, että aurinko niin paljon paistaisi. No, Suomessa meillä ei onneksi ole siihen pelkoa, eli voidaan pitää se auki tälleen aina. Koeajo alkaa olemaan siis finaalissa ja tänään on auton palautuspäivä. Pitää kyllä sanoa, että Volvo V90 on kyllä älyttömän hyvä auto. Jos sä tarvit itsellesi esimerkiksi isompaa perhettä varten, farmari, missä on tosi paljon tilaa, mutta tilan lisäksi löytyy myös hevosvoimia ihan älyttömästi. Haluat loistavaa ajokokemusta, niin tässä on kyllä auto sulle sitä varten. Kiitoksia ensimmäisen esittelyvideon katsomisesta ja nähdään taas seuraavien videojen parissa. Morjes!